Tässä videossa me maistellaan erilaisia herkkuja. Niin katsotaan tällaisia. Meillä on siis ihan hirveästi. Mikä maailmassa on määrä tuplasti näitä. Niin nää aasintissa ja jotain purkkaa, jotain karkkeja ja sitten on näitä soodakarkkeja ja tällainen. Millä aloittaa? Aloita vaikka semmosella tölkillä. Kokeillaan avata. Katsotaan minkälaisia. Oho! Testaa yksi. Eihän sitä kirpeitä. Katsotaan. Tää on ihan sitä kirpeä. No niin, tölkki testattu. Mitäs lähdetään seuraavaksi testaamaan? Pitäisikö testata tää, mikäs tää oli nimeltään? Pop Lolly Dino. Kummasta saan päästä avata? Joo, avaa vaan, niin lähdetään testaamaan sitä. No niin, pussi auki. Mitäs sieltä löytyy? Tikkari. Tikkari. Pussi. Joo, siellä pussissa on varmaan sitä, missä siltä tikkaria sitten dipataan. Niin. Täällä on tarroja. Joo, siis mä nyt nuolasin tätä ja siis pistän tonne pussiin. Tää siis pitäisi olla jotain poksua. Karva. Tai siis oikeesti. Nytten meillä on siis tässä kokeilussa aasintissit. Mä en voi uskoa. Siis voiko nämä olla todella vahvoja kirpsakoita tai mä en ole koskaan siis maistanut mitään näistä karkeista. En ole sitä kiinni. Miksi nää? Nyt maistetaan siis aasintissit. Aivan sika kirpsakka. Mitäs tää? Toi on hyvä. No, mikä näistä testatuista oli nyt sun mielestä paras? En ihan tiedä. Ehkä nämä ja tää aasintissit. Siis me ei näitä kaikki tulla vielä. Tehdään erillinen video, missä me maistellaan nämäkin. Selvä. Ja tämä. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Joo, ja mä arvon nää loput näistä. Siis me maistellaan nämä. Siis nämä loput voi tulla arvontaan. Minä en vielä tiedä. Paitsi tässä videossa ei tapahtunut mitään maailmanjännistä. Paitsi hei hei! Se olisi nyt moro!